Lakkamäki, joka siis tuossa meidän ryhmittelyssä oli merkitty nyt tuolla vasemmalla niin kuin Kivikkokin, mutta päinvastoinhan miehet tietysti taas pelaavat, kun Rantanen pääsee tykittämään ja pallo muuttaa suuntaa ja TPS-pelaajat vaativat jo käsivirhettä tästä tilanteesta. Lamkahesin pitkä ja se menee aina Gerolle saakka. Gero pääsee kääntymään ja kimmokkeen kautta tästä tilanteesta toinen kulma TPS:lle tämän päivän peliin. Kaksi kättä tällä kertaa Rantasella pystyssä. Se tulee tuonne taakse. Carlsonin ja Carlsonin veto. Metrin verran yli. Hämäläinen pystyy väliin sinne Carlsonille. Carlson ojaa! Ja pistää sitten eteen Gerolle, mutta Gero ehtii paitsioon. Ja Hämäläinen ja Lakkamäki ovat siellä sitten Tepsin miehinä muurissa, toki väistyvät varmasti. Ja nyt se väistyminen tulee. Rantalle vetää, Tiainen torjuu, irtopallo maalilla. Siihen pääsee Kivikko ja sitten Carlson, mutta tämä nousee jo korkeuksiin. Nähän pelasi viime kaudella Kokkolan palloveikoissa. Kun TPS tulee, Hämäläinen pistää poikki kentän ja Muhammed vetää, mutta tällä kertaa ykkösellä veto ei toiminut, vaan menee puolestaan IFK:lla jonkin verran asteinen pallonhallintakausi käynnissä Malolo, mutta Rantanen pääsee katkaisemaan. Nyt avautuu paikka Gerolle, ei pääse harmillisesti pomppiva pallo estää nousun. Hämäläinen, Kivikko ja sitten Rantanen, mutta vähän menee vasemmalta ohi. Ei paljon, mutta riittävästi. Harajuureta huono avaus ja siihen pääsee sitten TPS-väliä Hämäläinen, mutta tällä kertaa Tiaiselta loistava jalkatorjunta, mutta olipa Kokenelta Harajuurelta surkea syöttötilanteessa, kun TPS katkaisee Heimosen nousun ja Tappe Hämäläinen pääsi yrittämään, mutta olisi voinut päästä, jos olisi tiennyt ehkä tuosta päädystä yli. Rantanen, Abubakar vetää puhtaa hutin. Sitten Hämäläiselle paikka, mutta Hämäläisen vasuriveto suuntautuu helposti Tiaisen torjuttavaksi. Se menee kuitenkin Heimoselle. Heimonen kammetaan nurin. Rantanen, Kivikko. Tulee tämä viimeinen hyökkäystä Kivikko. Ja nyt on Abubakarilla paikka. Tiainen loistavasti peittää tuon tilanteen. Ja Abubakar ja nyt saadaan pallo maaliin, mutta Siukkola näkee tuossa virheen. Herää kysymys, että oliko. Jotenkin näytti siltä, että ei ollut. Gero pääsee puskemaan palloa eteenpäin. Abubakar ei pääse. Harajuuri seuraa hyvin siinä taustalla. Muhammed keskittää. Alueelle tulee Kivikko. Kivikko vielä. Ja Carlson vetää. Se peitetään. Carlson vetää uudelleen. Ja nyt peittää sitten Tiainen. Ei TPS tee tänään maalia näköjään lainkaan. Aleksi Valman, 23-vuotias. Honka-akatemiasta IFK on täksi kaudeksi siirtynyt. Vasen käsi ylhäällä. Ja kulma lähtee, menee pitkälle. IFK-puolustus katkaisee sen. Carlson. Muhammed puskee palloa Rantaselle. Rantanen sinne maalienostalle. Siellä on puskupaikka. Ja on se siellä sitten loppuun lopuksi. Alhaji Gero. Eipäs olekaan kuin Samba Benga. Alhaji Geron ensimmäisestä puskusta. Siitä se ei vielä sisään mene, mutta sen jälkeen Samba Benga pääsee iskemään sen sisään. 66 minuuttia kohta takana ja TPS johtaa 1-0. Samba Benga maalin tekijänä ja miehen toinen maali tällä kaudella. Ja se on jälleen Rantanen pitkänä tänne toiselle puolelle Kivikolle. Ja
keskityspallo ja maalilla siellä sisällä. Ja kukas muukaan on se maalin tekijä 2-0 kuin Kappe Hämäläinen. Kappe Hämäläinen ja 72. peliminuutti. Kappe Hämäläinen maalin tekijänä ja nyt alkaa sitten TPS varmistelemaan ehkä tämä tätä ottelua voittoa. 9. maali Kappe Hämäläiselle tällä kaudella. Pippola näppärästi tsippaa siitä palloa eteenpäin ja sitten lähtee laukaus, joka menee suoraan IFK-kannattaja katsomoon. Ja sieltä saadaan sitten pallo takaisin kentälle. Nyt on sitten ylimääräinen pallo kentälle ja hän pistää sen vauhdilla pois. Ja sieltä se lähtee, mutta menee reilun metrin yli maalista. Ja näin maalipotku. Nyt alkavat sitten tilaisuudet tässä pelissä olemaan vähissä. Ja varmasti ihan viimeisiä hetkiä, nyt sitten viimeisiä hyökkäyksiä oikeastaan tuolla aikaiseksi saadaan. Muutamalla sekunneilla enää mennään. Vielä haetaan paikkaa, mutta ei. Siitä nousee Aleksi Valmanin yritys korkeuksiin ja sen jälkeen soi Siukkolan pilli. Tämän päivänen jalkapallokamppailu Turun Kupittaalla on ohitse. Turun palloseura on voittajana poistumassa kentältä ja se nousee 37 pisteeseen. Se nousee sarjataulukossa pisteellä ohi SJK Akatemian.